Notta morjes, minä olen Malliskasi 2. Tämä on... Mikä helvetti tää oli? Soulstone Survivors. Ja jos on kyselet aiheessa, että mistä on kyse? Tää on vähän, siis hyvinkin samaa sarjaa kuin toi Vampire Survivors. Paitsi, että tää on kolmiulotteinen, tässä on jopa ihan hiirelläkin tekemistä. Ja mä oon tätä nyt niin kun joitakin tunteja pelannut Steamin mukaan noin 7-8 sillä tontilla. Ja on mä jonkun verran tässä saanut tätä skill treetä auki ja sitten... en tiedä mitä tuo tarkoittaa, mutta mä haluan sen. No joo. Ei lähdetä tekemään asiasta sen vaikeampaa. Mennään rytisees ja pannaan ylimääräisiä vaikeusasia päälle, koska toi... mulla on suuri tehtävä tässä, että mä haluan kaikkiin näihin lisää virtaa, että mennään hämmästelemään. Tässä on sen verran takapakki. Tässä pelissähän on niinku läjäpäin näitä hahmoja. Ja tuolla perusbarbaarilla mä oon nyt pelannut toiseksi eniten. Mä en ole ihan varma, mitä nuo tähdet tuossa tarkoittaa. Se on varma, että silloin se on näemmän levillä 36, mitä ikinä se nyt sitten mahtaa tarkoittaakaan. Tää on levillä 19. Tää on levillä 8, 4. Ei ole pelattu yhtään, vähän pelattu, ei ole edes unlockattu, enkä edes pysty unlockkaamaan. En tiedä mitä tuo tarkoittaa, mutta ei tehdä tässä sen vaikeampaa, mennään rytisessä. Mä ihastuin tähän hahmoon, koska tää oli sen verran metka. Täällä on vähemmän helaa, tää tekee kovempia krittejä ja vähän enemmän läiskää. Tällä on vähän kehnompi armori, siihen kantsuun laittaa pistetä niin kuin melko läkkeä. Tää tekee vähän isommalla alueella damage. Ja tää oli semmonen, missä mä niin kuin tykästyin ihan älyttömästi. Mä nyt juuri äsken sain tällä niin kuin yhden pelin tuossa tosiaan valmiiksi. Ja se lähti niin kuin ihan täysin lapaset siinä mielessä, että ui vittu, tämähän aloitti suoraan kahdella skillillä. Sitähän toi varmaan tahtoi sanoakin se yksi riimu. Se on aika mainiota. Luulen, että ton niinku hyöty katoaa aika äkkiä. Koska täällä rupesi olemaan näitä alueefektejä ihan älyttömästi, ja sit kaikki ne oli vähän isompia, ja näin pois. Ja yksi niistä oli vielä semmonen kuin nimeltään Smite, mikä karkasi niinku äkkiä ihan lapais. Se oli semmonen skilli, mikä kantui mua niinku ihan älyttömästi. Ja ja yksi Smiten ominaisuus oli se, että se tekee aina alueen, minkä sisällä hetken päästä se räjähtää, ja sitten se tekee vihollisen lämää, ja jos mä oon sen alueen sisällä, se hiilaa. Ja se on niin kuin tähän mennessä niin kuin ensimmäinen self-heal, mitä mä tässä pelissä on tämän niin kuin 7-8 tunnin aikana löytynyt, niin se oli aivan järjetön. Se rupesi niin kuin loput olemaan sellainen, että niin 3-4 niitä alueita niin kuin pitkin ruutuu koko ajan, ja mä olin käytännössä koko ajan niiden sisällä. Se kantoi mua niin kuin ihan älyttömän pitkälle, kunnes sitten tuli just takavasemmalta kuin one shot, ja kun mä en jäänytkin minne ikinä paskaan kiinni, ja ruutu oli täynnä sälää niin paljon, että mä en nähnyt, mitä, mihin mun olisi pitänyt mennä. Että se oli vähän niin kuin meh. Mutta otetaan toi cast frequency, että ammutaan vikkelämmin. Ja se, mihin mä tässä haamossa niin kuin ihastuin niin kuin ihan älyttömästi, oli tää, että kuten huomataan, tämän perusprojektiili, niin toi ihan ensinnäkin niin kuin lävistää kaikki vastaantulijat. Et siellä niinku saa suoraan niinku stäkähtyä tuosta tulipaloa niinku kaikkeen niskaan, mikä on aivan mieletöntä. Toi Daisy on kyllä sinänsä aika kova, että toi, mä saan enemmän tai myöhemmin stäkättyä noita efektejä, että jos joku aiheuttaa Daisyä, se aiheuttaa myös X. Ja sitten jos se aiheuttaa X, niin se aiheuttaa myös X. Ja se lähti aika äkkiä lapasesta. Exposed. Mitä tää on exposed? The next damage... Oh. Nyt on vähän siinä ja tuossa, että tää voidin nyt on vähän semmonen, että en nyt tiedä haluuks mistä, mutta toisaalta tää Arcane Missile Frontale Magical on vähän semmonen, mitä mä haluaisin. Toki tässäkin olisi tää Magical, ja tää olisi niin kuin aina random emenyä ja siellä täällä, mutta otetaan toi, koska tuolla saa niinku stäkättyä tosiaan heikkoutta ja lisävahinkoa näihin vihollisiin, niin yksi semmonen. Ja sit, jos ei se muuten ollut jo niinku valmiiksi ihan käsittämättömän selvä juttu, niin tää pelihän sitten muuten tulee vilkkumaan ja välkkymään ja niinku ruudulla tulee tapahtumaan sälää ihan älyttömästi, rip my bitrate ja sitä rataa, että
Teitä on nyt varoitettu, että jos tämmönen vilkunta ja välkyntä aiheuttaa pahaa oloa, niin ehkäpä katsotaan joku toisen videon. Critical chance 15% enemmän. Yksi semmonen. Ja tosiaan tämmösiä niin kun koottuja itsestäänselvyyksiä, älä nyt ainakaan niihin punaisiin rinkeihin jää seisomaan sisälle. Ja tuossa punaisessa ringissä aina toi sisempi rinki, mikä lähtee kasvamaan, ja se indikoi sitä, että milloin se paukahtaa. Et sieltä niin kun, ei ole ihan välitön kiire ulos, mutta ei se nyt kannata jäädä istumankaan. Multicastia, mutta toisaalta, tulla, mutta mä haluan niin kuin nopeammin expaa. Noin keltaiset pikkusirpaleet, tuolla on sonta expaa, mikä täyttää tätä mittaria. Aina kun tää menee tappiin, mä saan uusia skillejä. Cool. Mut myöskin tää, että nostaa sitä pickup rangea ja sitten antaa mulle lisää expaa, eli yksi semmonen. Toki toi olisi aika kova. Otetaan toi. Mä haluan lyödä randomia örveilyä siellä täällä. Koska mitä enemmän mulla on tommosia niin kun, melko randomeja alueefektejä, niin se on parempi. Ja tää on aika tiukkaa, että jos mulla on niin kun, mitä pitempään, mulla on vaan toi niin kun, liekkipieru tuolla koko ajan perässä soimassa, niin sen, ja koska viholliset jahtaa mua, niin ne kävelee koko ajan siihen. Niin mitä enemmän mulla on sitä, niin sitä enemmän. Otetaan yksi semmonen. Tämä on muuten aika tommoista niin kun, jumittavaa fantasiatransseja toi taustamuse. Hän sanoi ja samalla se loppui. Ei sieltä se tule. Multicast ja Thunderstrikelle. Eli multicast on sitä, että kuin isolla mahdollisuudella se voi niin kuin pärähtää useamman kerran. Ja mun käsittääkseni, koska sille nyt ei ole yhtään sitä, niin se aina tuon 6.7 sekunnin välein pärähtää kerran. Mutta sitten jos se on 60, niin se on 60% mahdollisuus pärähtää kahdesti. Yksi semmoinen. Itse mä jotenkin diggaan tällaisista niin kuin ihan nollasuorituspelejä. Siis pelihän ei itsessään nollasuoritusta, mutta siis tää tarvii niin kuin multa lähinnä nollasuoritusta. Ja tää on tämmöstä niin kuin... Vitsi mä diggaan. Toisaalta toi olisi aika tiukka. Se on ehkä niin kuin parempi kuin mikään näistä. Psyketransehan toi taitaa olla. Mut sit taas toisaalta. Inflicting poison. Jaa. Mut toi tekee... Otan ton. Noita nyt onneksi saa niinku vaihettuakin kyllä, että pelin aikana se rupee tarjoamaan näitä sit niinku uusia vaihtareita sit, millä voi korvata jotain olemassa olevia. Otan movement speedi tässä kohtaa, koska mitä pitemmällä mä saan levitetty liekki, näistä ei oikein mikään kuulosta hyvältä. Toki että critical damagea ylöspäin, mutta ota rerolli. Paska, rerolli. Vitu. Ota sitten kästäilee vähän useammin. Ja sitten nokkelimmat teistä saattaa ehkä huomaa, että tuossa mun hahmon alla on noin kaksi pientä pykälää. Ja se lähinnä tarkoittaa sitä, että mulla on dodgerolleja. Kyllä, tässä pelissä on niin kuin ihan aktiivisiakin skillejä, kuten just niin kuin toi dodgerolli. Tietenkään, kun mä en halua näistä niin kuin oikeastaan mitään. Mä haluaisin sen hiilauskillin, koska se on aika pitelemätön, mutta koska mulla nyt ei ole niin kuin muitakaan voin mä kyllä rirollataan. Well, shit. Vito, otetaan tuo nyt noin toistaiseksi ja palataan astialle. Jonkun mä näistä korvaan sillä hiilerillä sitten jossain kohtaa, että jos se vaan suinkin tulee vaihtoehdoksi. Oh shit, otan magneettia, koska mä tarvin lisää expaa, että mä saan expaa. Vitsi miten diippiä kommentaaria. Ja sit mitäs muuta pelimekaniikkaa? No, just tätä mä olin sanomassakin tuolla, Tuo kyllä käsittääkseni osa sitä burn damagea, mikä olisi ihan oiva. Jotain yksi semmonen.
ei jäädä nyt tohon jalkoihin. Elikkä toi mitä mä olin sanon... Saatana! Chain Lightning, mä en halua mitään näistä. Rare Multicastia kaikille tuleen perustuville. Joo, yksi semmonen. Ja tota, tuolla oikealla ylhäällä, perkele, oikealla ylhäällä näkyy noi statsihärppelit, mikä yrittää sanoa sitä, että kuinka paljon mun tarvii tappaa vihollisia. Esimerkiksi tässä kohtaa Lords of Voidia, eli 0-5 menossa toi iso kaveri, mikä tuolla nyt on, se on Lord of Voidi, eli per kierros sen pitää tappaa 5. Ja kuten nyt sanoin, että 0-1 gammutia. No joo, mä luulen, että otan tähän Fire Slashin, mikä on siis tämä meidän peruskilli, niin älytön multicasti boostis, koska se on ihan asiallinen skilli. Ja jos mä niin kuin jotain haluaisin, että jos tämä peli niin kun ottaisi pois ton päältä, että niin kun silloin jos peli ei ole paussilla, niin nämä Samurain tooltipit menis vaikka niin kun pois. Toisaalta, että aina kun mä lyön jotain, niin siellä on 20% chanssia ottaa doomia, ja sen 5 sekunnin päästä doomi tulee ja pieräselle vähän lämää. Toi 58 lämää on aika vähän, mutta jos mä saan suinkin stäkättyä näitä efektejä, että aina kun joku saa doomia, niin sit se saa myös X, niin sit se on aika hienoa. Mutta ei ota tota vielä, otan lisää expaa. Cool beans. Mikään näistä ei nyt oikein puhuttele. Eeppinen area-efekti, eli kaikki nämä mun huikeat spellit saa lisää kantamaan. Freilti. Toi oikeastaan hyvä, koska todennäköisesti toi, mä haluaisin uskoa niin, että kaikki nämä urpet, mikä kävelee noihin mun liekkiin, niin ne koko ajan pieni sensi ottaa freiltiä, ja jos ne ottaa freiltiä, niin sitten ne ottaa lisää lämää. Voisi olla aika kova, yksi semmonen. No joo, takaisin tuonne oikealle ylös, eli nythän tullaan taas tuo numerolaskuri, että mun pitää tappaa X pikkuvihu, että seuraava bossi tulee paikalle. Ja jos joku ihmettelee numeroita, mitkä vilistää täällä, nämä on craftimatskoja ja muuta vastaavaa, millä mä voin sitten niin erien välillä tai tuolla kotibeisissä niin parannan näitä hahmoja niin jollain tavalla. Olisiko aika kova, että niin mun critical lämä nousisi 24%, siis sehän ei tarkoita suoraan 24% lisää, että jos mulla on siellä 500% jo, niin sitten se on 524%, eli no, alkuun hyvä, mutta hei, niin kuin ne diminishing returns, niin sanotusti, jotain sain siitä huolimatta, mutta mulla taitaa olla ihan asiallinen tuo critical sense muutenkin, että... Continuous beam making them brittle. Arcane Sparks, nää ei ole nyt mikään semmoisia, mitä mä haluaisin. Tuossa olisi kyllä helkkaristi lisää helaa, mutta mä otan... Toistaaks ainakin lisää lämää tohon liekkipieruun. Se ei mikään nyt semmoista, mitä mä haluaisin. No, tää sitten lisää lämää kaikkein 15%. That sounds like a plan. Peli, please, anna mulle se hiilauskilli. Kaikilla on mahdollisuus tehdä poisonit. Yksi semmonen. Oli vähän kahden vaiheella, että pitäisikö tossa ottaa se... alue-efektin koko vai ei. Toisaalta tässäkin nyt olisi aika hyvä, että tää löysi tunnin ja disorientin, mikä olisi niin kuin sinänsä aika jepa, mutta minkä hitoman muka korvaan tällä? Emme, otan passiiveja. Kritikaalit 100% mahdollisuudella applaa woundin, ja woundi tekee mitä? Anytime you apply effects while wound is active, there is a 50%... they will be doubled. Ei kehno, yksi semmonen. Kylläpä näitä leveleitä nyt paukkuu. Thunderstrike! Mikä on Thunderstrike? Toi, lisää lämää siihen. Leveli paukku. Jos päättäis tonne, että kaikilla on 40% mahdollisuus hidastaa vihua, mikä voisi olla sinänsä kiva, että jos se kävelee hitaasti tuossa liekissä, niin sitten ne varmaan ottaa myös ihan helkkaristi lisää lämää sitä liekistä, toivon mukaan.
tää voisi aika kova. Elikkä nostaa multicastia 50% 10 sekunniksi. Elikkä tällä voisin oikeastaan ehkä korvaa tämän, koska toi on aika hidasta lämää. Mut toisaalta en tiiä. Sitten se on tällaista niin kun... Mut kun toi on kuitenkin 15 sekunnia... No ei tiiä, otan passiiveja. No ihan paskaa, reroll. Näkee aika paskaa. No toki toi on aika kova, että tää biimi, mutta tota, se on aika se niinku laserpointeri. Shite! No expaa. Se ei nyt mennyt ihan niinku mä olisin halunnut. Ei helvetti! Se levelaus. Kyllähän toi nämä tikkaa aika hirveitä numeroita toi pöysäni tuolla. Otan tohon peruslyöntiin 30% lisää lämää. Haluaisin vaan sen healing-skillin, muuten kukaan ei usko, että se on oikeesti pelissä. Lisää kritiikan lämää. Näkeeköhän tässä jostain itse asiassa, että tota, mitkä mun tämänhetkiset kokonaistaat sit on? Ei kai. Tai jos näkee, niin mä en tiiä. Kyllähän täältä niinku näkee kaikki nää niinku yksittäiset statsit, mutta... Arcane Disc. Tuo Arcane Disc jotenkin tuntuu ehkä aavistuksen turhalta. No en tiedä, kokeillaan. Laitetaan siihen lisää hönkää. Vähän se on, että se rupeaa jossain vaiheessa maksamaan itseensä takaisinkin, että... En minä tiedä. Critical Strikes Bleed. Yes. Lisää vaan efektiä sama stackiin, että tota, bring it. Otetaan vähän liikkumisvauhtia. Koska mitä pitemmällä mä pystyn tota, vetämään tota liekkeä, niin sen, no, enemmän siinä on mahdollista, että urpot kävelee siihen. Tavallaan mä kyllä halusin silti tämän, mutta kun mä en vieläkään oikein tiedä, minkä mä näistä haluaisin korvaa sillä. Otan passiiveja. Tuo 4% ei oikein tunnu missään, joten... Thunderstrike! Ai niin, mulla on joku kaospommikin. Aletaan siihen lisää hönkää. Ehkäpä se rupee kans tekemään jotain lämää. Näähän me tossa sitten tota, pelin jälkeen sitten noi statsit noista. Tätä mä oikein 10% lisälämää houkuttelen, mutta mä en halua hidastaa itteen, koska noi pomot rupee olemaan jossain kohtaa aika haastavia. Mut sit taas toisaalta ne tota... Mikäs tää burni on tällä hetkellä, että tota... Pannaan lisää burnia. Burn, burn, burn! Lisee tulta. I don't want to... Smite! Kyllä! Tää on just se, minkä mä halusin. Elikkä minkähän mä nyt korvaisin täällä, että tota... Mä otan tän ja sitten kaospommi korvautuu sillä. Taas vaihteessa Aleksi. Tässä on niin yllättävän vähän noita pomojen nimiä, että noi niin Aleksit ja Sepot ja muut vastaavat tässä kiertää aika äkkiä. Isompi smite, kyllä kiitos. Lisää expa. Rare multicasti. Joo, kyllä kiitos. Lisää mahdollisuuksia multicastää. Joo, smite rupes toimii saman tien aika iloisesti. Nää on ihan paskaa, en mä tämmösiä halua. Tota, you have 100% chance to deal a critical strike on enemies with full health. Ja sitä, koska mulla on jo se, että niinku ne kritit tekee väistämättä aina jonkun tempun, niin tota, tämähän on aika huikee. Toki tässä nyt, ui perkele! Ota vähän lisää elämää, ja sit jos tässä saatais tota... Healing käytössä smiteista, kuten saatiinkin, mainiota. Ja toki mulla on tota, noita ihan jotain passiivia tuota niin kuin unlockattu näillä hahmolla muutenkin, että tota...
Että aina kun levelaan, niin mä saan vähän helaa lisää. Mutta tämä vaikuttaa hyvältä, että aina kun mä applyan burnia, niin ne hidastuu myös. Ja mun nähdäkseni mä oon sen verran niin kuin eeppinen liekkipieru, että kaikki palaa joka tapauksessa. Eli ne on varmaankin sitten jonkun aikaa hidastuneita mainioita passiivia. Vieläkö mä oon poison cloudi? On. Lisää critical damage. Mä en oo ihan varma, pystyykö toi myrkkypilvi itse asiassa tekemään krittejä. Ei, voi olla, että ei. En todella osaa sanoa. Tässä hirvittävä laumat murhaa tätä väkeä täältä. Tää voisi olla aika kova. Onks mulla muuten yhtään tätä... On mulla nämä myrkkychanssia tuolta. Onks mulla fei... Tää vois olla kiva kyllä, että jos tää niinku, kun tähän laittaa hiiren päälle, niin se näyttäis täältä, että onks mulla sitä jo. Tai niinku kertois vaikka tässä, että paljonko mulla sitä on jo. Että niinku kannattaako se stackkaa vai ei. Se on tämmönen asia, mikä vois ehkä niinku vinkkaa sen devaajalle. Mut joo, että tää vois olla aika kova, että toi Poison Cloud tekis enemmän häppää. Oi! Ei jäädä siihen alle. Mä sanon, että au. Ja tuntuu, että toi liekki kyllä ainakin poistaa tuota väkeä tuolta ihan iloisesti. Touch of Ice. Ei, nää nyt on kyllä kaikki aika roskaa. Touch of Ice on varmaankin toi. Laitetaan tohon frailtiin. Dynkkä, dynkkä, dynkkä. Au. Saiskohan tohon Poison Cloudin itse asiassa semmosen jonkun multicastin, että niitä sinkoilis tälle niin ihan helkutisti enemmän. Jos mä sen koko tienoon täyteen niille, niin se voisi olla aika huikaseva. En halua tällaisia. Ihan vaan suoraan 10% enemmän damaa kaikkeen. Musta tuntuu, että se on myytä. Yeah! Tää alkaa hiljalleen lähteä siihen älyttömyyteen, mistä tuosta... Voi itse, ei saanut sitä helaa siitä. Missä mä mainitsinkin tossa, että tämän tyyliset pelit aika niinku yleisesti ottaenkin lähtee vähän sellaisista karkaa lapasesta, että niinku ruutu vilkkuu koko ajan näitä efektejä stackkaa ihan älyttömiin asti. Mietintäkahvit. Mä luulen, että mulla on slow-juttua, niin se, että se automaattisesti applyaa sitten tätä fragilee, niin sekin voisi olla aika kova. Sounds like a plan. Ai saa, perkele! Loppuu nyt se töniminen! Antakee expaa. Ja helaa. No nämä se tulikin sitä helaa. Diagro! Se on tuolla ylhäällä. Jatkoin tässä. Mä luulen, että näistä ehkä voisi olla paras, että lisää koko näihin aisaan. No siis perkele, koko ajan joku tökkii. Lopettakaa! Lisää se bossi siellä. Se ei nyt äkkiseltään vaikuta olevan ihan mielettömän uhkaava. Tämä olisi ihan kiva, jos näin niin käyttöliittymäpalikat ei tälle niin näin rumasti stäkkäys päällekkäin. Toi taakse jäävä liekki tekee 30% aina vai lämää. Yksi semmonen. En ajatellut jäädä tähän. Alle. Mikä? Se bossi meni ja kuoli. Smite tekisi 30% enemmän höpöä. Kaikin mokomin. No niin, 3/5 void-pomosta on nujerrettu ja sit tarvis vielä parisataa mörköä laittaa nippuun, että seuraava syntyy. Mulla on semmonen käsitys, että täällä niinkun
ei pysty niinku pomoja saamaan niin yhtä aikaa useampi, että toi... Tää on aika kova. Yks semmonen. Että toi vihollislaskurihan pysähtyy silloin, tai ei oo käytössä silloin, kun pomo on läsnä. Au. Au. Äiti auta, ei ole hyvä nyt. Tomo varmaan. Haluan jotain crafting-matskuja, eihän toikin varmaan on. Ei aavistussakaan mihin sitä käytetään, mutta mä haluun sitä. Voisitko kävellä enemmän siihen liekkiin? Thanks. Ei vaikuta hyvältä. Cast frequencyä ylöspäin. Hell yeah! Jaha. Saman tien joku lähtäis pataan, että siellä on vähän turhan niin isot alueen efektit. Jospa kävelisit siihen liekkiin silleen ja pysyisit vaikka siellä. Uh-oh. Cool, cool. Aini Arkendiski, tääkö on meillä vielä olemassa? Siis mulla ei suoranaisesti mitään aavistusta, tekeekö se nyt suoranaisesti yhtään mitään? No, en tiedä, kokeillaan ottaa siihen lisää. Kerätään pomon vihreä sielu ja ihmetellä, mitä sitten seuraavaksi. 500 mörköä pitäisi vielä saada nujerrettua. Otan multikästiä, että mitä enemmän mulla sälää lentää, niin... toi kuulostaa tavallaan aika väärältä. Mut, no, tiedät mitä tarkoitatte. Mitä enemmän, sitä enemmän. Expa täällä on kyllä niin kuin yllättävänkin harvassa. Jotenkin tuntuu, että niin kuin, eikö mä nujerrata tätä väkeä nyt tarpeeksi, vai niin kuin, mistä helvetistä on kyse? Että, vai kerääkö mä sitä vaan niin, niin tehokkaasti, että se vaan tuntuu sitä, että sitä ei näy juuri missään. Oh shit. Nää nyt tuntuu jotenkin kestävän aika runsaasti tätä lämää. Saisimme tätä... Ajat area-efektiä. Hälja! Et mitä useampaan veitikkaan voi lyödä kerrallaan, niin sen parempi. Et mä luulen, että se on hyvä ratkaisu tässä kohtaa enemmän kuin toi lisäelämä tohon, mihin ikinä se nyt olikaan. Et luuletteko, että luin sitä? No en todellakaan. Tokihan toi on niinku maailman paras idea aina, että pakittaa sen ison lyöntialueen linjan mukaisesti. Se ei ole varmaankaan hyvä idea, mutta isompi smaitti. Isompi smaitti. Koska smaitti on hyvä. Että siis sillä saa suinkin peitettyä koko ruudun, niin mehän niinku teilaan tätä pikkuväkeä niin kuin ihan järjettömällä kyydillä. Et niinku, please give lisää alue-efekti. Toki se, mikä mun mielestä on niinku naavisuksen määrässä, että noi smite-alueet, niinku, että niillä on päällekkäisyyttä aika merkittävästi. Et, mun mielestä se voisi yrittää niinku, tähtää niitä vähän enemmän hajalleen, mutta oh well, täällä on mentävä mikä on. Et, nää on kaikki vähän paskoja. Otetaan sitten ihan vaan tyylisesti 5% lisäelämää. Oh, hei! Ja se tulee pomokin vielä sekaan. Eat highs! Oh, missäkään se pomo on? Taas, tossa on pointeri, loistavaa. Rulloi sen verran runsaasti tossa älää jo, että niin kuin en edes niin kuin huomannut, että mihin se karkaa. Nopeammin vai kovemmin? Kovemmin. Hei, hei, hei. No mutta toi nyt on, en tiedä missä se ottaa nyt niinku noin hirvittävää lämää siellä jo keskellä. Hei, I did it. Mainiota. No, jei. Siellä oli erän loppu, ja nyt tää antaa mulle 3 vaihtoehtoa portaaleet, että joko kotiin, Infinite tai... Mä en itse asiassa tiedä mikä toi on.
No helvetti, kokeillaan. Se ei ainakaan kuulostanut hirvittävän rohkaisevalta. Eliminate Lords of Void. No, yritetään, mutta ainakin se vaihto kenttää, mikä oli ihan bueno. Katsoa, kuin pitkälle tässä päästään. Voisi vaan tuntua, että toi diski on nyt vähän kyllä kehno. Vaikka se nyt kyllä nostaa sitä niin kuin lämää sille 50%, mihin se hipasee, mutta se on toi tulinopeustakin mun mielestä ihan käsittämättömän paska. Pelataan tulevaisuuteen, otan lisää helaa. No joo, ja tämähän nyt on käytännössä niin kuin New Game Plussaa noin niin kuin kaiketi. Et nyt alkaa niin kuin lähteä aika lapaista, koska nyt alkaa niin kuin ruutu olla niin vitun täynnä kaikkea, että tää on ihan paskaa. Block power, ja nyt otetaan vähän niin kuin puolustusta, koska meillä on hiilaus nyt olemassa, niin nyt tarvii enää vain niin kuin ehkäistä sitä vastaan tulevaa lämää. Että mulla muuten ei ole nyt ihan suoraan se varmaa tietoa se, että mikä ero on armorilla ja block powerilla. Mutta koska tää on niin kuin rarempi skilli kuin tämä, niin otan yksi semmonen. No joo, katsoa kun pitkään tästä nyt sit päästään. Että hyvä, lisää tulinopeutta tuohon meidän peruskilliin. Tämä kuitenkin vaikuttaa olevan niin kuin ihan kohtalaisen asialle, niin varsinkin sen takia, koska se tosiaan niin kuin lävistää aivan kaiken, niin sillä lyö niin kuin puoleen maailmaan aina kerrallaan. Ja varsinkin, jos on niin kuin nopeita hiireliikkeen kanssa, niin sitten sillä saa niin kuin jaettua sitä tulta aika helkkaristi. Ja kaikkeen 15% lisää lämää. Hells yes. Mä en ole ihan varma, että onko täällä niin kuin, takavasemmalla ihan hirvittävän fiksu käydä könymässä. Otetaan lisää expa ja pickup rangea ihan vaan sen takia, koska silloin täällä on aika hajallaan tää expa, mitä kauempaa mä saan sitä poimittua, niin huikeeta lisää. Lisäelaa, otetaan se. Ruvetaan kasaamaan vähän tankitusta tähän hahmoon. Koska musta tuntuu, että niin lämän puolesta tässä niin on kaikki enempi vähempi ihan hyvin. Et nyt tarvitsisi vain niin kestää tätä näytön jakamaa muilumailaa. Ei lähdetä vaihtamaan nyt noita skillejä, mutta Thunderstrike! Kai toi liekki nyt tekee jotain, ei aavistustakaan. No kyllä noilta joku ainakin tätä helaa syö, mikä on ihan positiivista. 2 mörköä! Ota armor poweria, mitä ikinä sen sitten tekeekään. Aina kun laittaa myrkyni, niin saa myös doomia. Joo, kaikki mokomin yksi. Parit sellaiset. Vaikuttaa helvetin hyvältä. Mitä enemmän noita pystyy stäkkäämään, niin sen enemmän. En mä halua vieläkään näitä. Joo, isompi myrkkypilvi. Kuulostaa helvetin hyvältä. Vielä kun nää viholliset suosuisi kävelemään noihin helkutin myrkkypilviin, niin se olisi niin kuin loistavaa. Uh-oh. Isommat vai enemmän? Tai siis nopeammin. Okei, sehän tuli aika äkkiä. Mä luulen, että stackataan tätä palamista. Et mitä enemmän mä saan noita niinku tikkaamaan palamaan, niin sen ehkä paremmin. Sitten kunnes joku varmaan kertoo mulle, että niinku by the way, se ei sit muuten stackkää, että kukaan ei voi palaa enempää kuin yhden kerran. Kaikkien 20% lisää vai sitten
kaikkeen. Kaikki 20% isompana. Kyllä. Jonain kauniina aamuna toi mun taakse jäävä liekki täyttää koko ruudun. Critical Damage Modifier, yksi semmonen. No niin, menkää sen räjähtimet hittoon, että sieltä pääsee keräämään ton. Okei, okay, fine. Joo, magneettia. En mä halua vieläkään vaihtaa mun skillejä, mutta joo. Isompaa aluetta. Haluan aivan kaiken tuleen. I don't want... Ei kun pei vastaan. I want set the whole world on fire. Palakaa. Elementit tulessa. Smiteen enemmän. Vai Persian Cloudiin? Mut jos mä laitan smiteen enemmän virtaa, niin onko se myös, että parantaako se myös silloin myös enemmän? Katsotaan. Oh, ei jäädä. Oi, perse. Kaikkein 10% lisää elämää. No niin, lävähdäs nyt. Toi hiilaus nyt ei näytä toimivan ihan niin tehokkaasti kuin mä haluaisin, että En tiedä mitä tuota mahtaa tarkoittaa, mutta mä haluan sen. Mutta se pomohan meni ja kuoli. Mainiota. Enemmän multicastia. Yes, please. Cool. Siis nyt paukkuu kyllä näitä lisää helaako? Ei. 5% lisää elämää, kyllä. Uh-oh. Voisiko se hiilaushärveli vaikka toimia? Isompi myrkky vai multicastia? Nythän noita myrkkypilviä on jo 3 kappaletta, mikä vaikuttaa aika asiallisesti. Se näyttää syövän noita vihollisia ihan asiallista kyytiä. Sweet! Kuule kaikki Mokomin lisää alueefektiä myrkkypilveen. Nää, ei laita vieläkään vaihtoneita, mutta smite voisi olla parempi. Joku satakunta vihollista pitäisi saada nujerrettua, että mitä? Poison Cloud ja smite. Area modifier. Fuck yes. Isompaa. Ja, joo, isompi myrkkypilvi. Kaikki mokomin. Koko maailma myrkkyjä tuleen. Tukehtukaa pullaan. Se mua oikeastaan se jännittää, silloin kun tuo myrkkypilvi laittaa sen stackin noille viholliselle, niin kuulostaa hyvältä. Onko sillä niinku mahdollisuus krittaa, tai sitten mahdollisesti niinku myös laittaa noita muita efektejä, jos mulla on joku efekti, että niinku on poison, niin sitten jotain tapahtuu, kun joku urpo kävelee tuohon myrkkypilveen. Ja lisää smaittia. Else yes. Nyt on kyllä kaikki aika hyvejä. Increase multicast fire types. Fire slash ja fire walk. Toisaalta mä en ole ihan varma, että stackkaako toi liekki nyt ihan hirvittävästi. Voiko se olla niinku yhtään sen tiiviimpi? En tiedä, mutta sitten taas toisaaltaan, että... Anteeksi, kuinka paljon? Joink. Helvetin hienoa. Kohta näyttää olla taas pomon aika. Ei voi katsoa hyvältä. Additional 10%, kaikkein 10%. Vai sitten, että damage modifier näihin on 30%.
kaikkien 10%. Saa nähdä, oliko toi miten väärä vastaus, mutta... Ei tiiä. Ei tiiä, mutta mun mielestä niin kun, koska mulla on tätä alueefektejä kuitenkin monen sortissa täällä, niin tot... Ui saatana, siinä tuli paljon lämää. Joo, toi taakse jäävä liekki 30% on parempi. Joo, no pois sieltä alueelta. Ja ihan rehellisesti mä en muuten näe enää yhtään ja hiton miten. Joo, kaikkien 10%! Heal please? Heals! Joo, lisää krittejä. Helvetin hyvä. Ehkä mä johdatan näitä pomoja nyt vaan niin kun jonossa sitten tuolta. Et, tota, kävelkää jonossa ja tota, kuolkaa siihen liekkiin. Ja, tota, jos vaikka... Tota, otan blokkipoweria, että todennäköisesti vähentää vähän tota, lämää, mikä tulee vastaan tuolta. Toivottavasti. Oh no! No, no, no. Ui perse, liiku, älä jää ainakaan sinne jumiin. Nyt alkaa pelottaa, tiettäkö? Oh shit. Ei perse. Ehdin alta pois, mutta tota... Tää ei nyt lupaa hyvää. Kaikki frontaalit tekee enemmän, että okei, nopeampaa kästäystä kaikelle. Ja josko noi healing spellit nyt vaikka vähän niinku trikkaalis siinä, joko, please. Molemmat pomot kuoli yhtä aikaa. Cool beams. Joo, isommat alueet aivan kaikelle. Cool, et mä näkisin, että miten isommat toi... hiilausalueet nyt voi olla, niin tota, sen enemmän mä saan myöskin tota, hiilausta itselleen, että mun ei tarvi olla niin tarkkaan asettautunut jonnekin pienellä alueelle. Ja mä en ihan rehellisesti näe enää niitä on yhtään mitään. Joo, hyvä. Lisää kritikaali lämää. Tietäis vaan, että mikä mun kritikaali sensi noin niin kuin yleisestikään ottaen on, että onko tossa niin kuin hitto mitään hyötyä, mutta no. Ei voi tietää tässä kohtaa, peli ei kerro, tai jos kertoo, niin mä en tiedä, mistä se sen kertoo. Huikeeta. Uh-oh. Alkaa tulla, lähtee niin kun, aika jatkuvana tulvana tota, tätä, mikä tää on, tää liekkibumerangia, mikä ikinä sen tonkaan, fire slash jotain. Meneköhän tuo Farslassi muuten itse asiassa esteidenkin läpi? Mä en itse asiassa tiedä. En oo ajatellut. Näyttää menevän. Vois... cast frequency ja tolle. Joo, kaikki mokomin. Jos mä saan... Jos stackattyy tota, lisälämää noille, niin sehän olisi aivan huikeeta. Missä on mun heelsit, saatana? Critical damage mod... Kuulostaa hyvältä. Kyllä mä näemme jonkun verran on saanut hiilattua tässä, kun ihan vaan näytin ympäri on tässä pyörinyt. Älä jää siihen. Voisko... Well shit. Prokatkaa nyt saatana sitä. Tota... Smite isommaks, kyllä. Koska mitä enemmän smitella on kokoa, niin tota... Sen helpommin mun on olla. Älä mene siihen alle.
Smitelee ihan helvetisti multikästiä. Joo. Jos mun toivomus toteutuu, niin silloin koko tienoa pitäisi olla täynnä Smitea ja se olisi hienoa, koska sitä mä saisin todennäköisesti sarjatulella hiilausta, mutta se ei nyt ehkä ihan näytä siltä. Vittu, kun täällä näkisi jotain, että tietäisi mihin mennä. Ja miksi tätä pomoja pitää olla koko ajan kaksi kerrallaan? Lasting by... Damn... No sä snoitte lämää ihan älyttömästi. Smitingin. Hells yeah. Nolla muuten ihan järjetön määrä tätä helaa. No likey. Sure. Poisonille jotain. Se oli ainoa vihreä. Mä otan sen. Fuck. No. Jostain nyt säteilee ihan saatanasti lämää ja mä en tiedä mistä. Ja miten. Oh no. Tilanne alkaa olla vähintäänkin pelottava. No, älä jää siihen. Oh no. Täällä pitää 10 bossia hoitaa. Please! Damage increase kaikille arealle. Jep. Koska keskimäärin aivan kaikkien koko ajan mun alueefektien sisällä, niin by all means, että jos mun ei tarvi aktiivisesti olla vihuja hakkaamassa ihan lähietäisyydeltä, niin se olisi huikeaa. Joo, lisää multicastia niihin. Alkaa pelottaa, vois... Alta pois! Oh shit, kaksi helaa! Liiku. 10 helaa, oh no. Critical senssiä. Ai miten niin, hengenlähtö oli äsken lähellä. No. Vielä kun näkisi jotain... Oh no. Ei. Mut tohon lisää virtaa. Oh shit. Ai se tuli uutta pomoa jo. Täällä ei taida olla grace-periodia tossa, että silloin kun pomoja tulee, niin toi laskuri vaan jatkaa jauhamistaan. Että jos tappaa lisää pikkuväkeä, niin sit vaan tulee uusia pomoja. Ehkä, en minä... Niiä! Oh no, näkisikin jotain. Oh no. Ainakin nyt nämä pomot näyttää olevan semmoista lajia, että ne niinku seuraa perässä, mikä on aika positiivista. No. Joo, Thunderstrikelle lisää virtaa. Kaikin mokommin. Vitsi, että raivostuttaa toi, että tulee välillä noita tultipippopuja tohon, minua ei kiinnostaa. Olisiko sitä helaa? Kiitos. Ainakin siellä on yksi pomo kuollut jo, mikä on hieno homma. Joo, lisää smaittia. Sitten jos noi hiilairit poppais tossa, thank you. All sprite, alta pois! Jumala, pääsikö mä sen läpi vai? Passiiveja. En mä tiedä, lisää aluetta. Choose portal. Portalit on tuolla. Elikkä kotiin vai...
kovempaa. Mennään kotiin. Ja achievementtiin pukkaa. No niin tässä nyt oikeastaan näkeekin, että Firewalk teki niin kuin Poison Cloud on muuten itse asiassa aika järjetön. Sehän niin kuin tikannut ihan järjetöntä damaa suhteessa kaikkeen muuhun. Toi Chaos Bombi ja nämä niin kuin ihan paskaa, mutta toista mä vaihdonkin sen niin kuin kohti aikaisessa vaiheessa. Eli ei varmaankaan ihan huikea, mutta smite, koska mä tämän saan niin kuin aika myöhäisessä vaiheessa, niin siihen se on tehnyt niin kuin ihan järjetön työtä. Se, että onko se nyt välttämättä niin kuin damage dealeri vai enemmän healingia, jaa, se onkin hyvä kysymys. Mutta noin niin kuin pitkällä välillä toi poison on jonkinlaista aika tiukka, että se ei nyt suoraan se tapa ketään laakesta, mutta se tappaa paljon ja pitkällä välillä. Arcane Disc nyt oli selkeästi kyllä vähän heikko, mutta se sitten taas, että paljonko se on niin kuin antanut lisävirtaa kaikille muulle, niin ei voi tietää, mutta jotenkin niin kun, mun se nyt vähän tuntuu, että se on vähän kehno. Ei lähde tietää. Katsotaan, saadaanko mitään uutta skill treeistä? Saamari, yhden pisteen päässä. No, ei pääse siihen kautta. Mutta tossa saisi jotain, eli Alice Banish of Power. Cool Beans. Ketä kähisee, ei me tietää. Blacksmithia. Mutta tohon mulla olisi varaa, mitä tää nyt sitten tekee. Vähentää krittiä, mutta no. Yksi semmonen. Ja. Sitten voi valita sen käyttöön, mikä on aika mainiota. Ton saisi 3. Ei huono, mitäs tää maksaa? Tää maksaa 5 jotain. 5 vihreätä, nyt helkkari. Yksi semmonen ja yksi semmonen, ostan molemmat. Hähää! Onks täällä mitään muuta, mitä voin unlockkaa samaan vauhtiin? Ei. No, mutta tietäkö mitä? Jos tehdään silleen, että minä olen Malikskasi 2, tää on... Täällä on joku niin vaikea nimi, että miksi mä sitä muista koskaan. Soulstone Survivors, ja me nähdään seuraavalla kerralla. Toodle-doo.